Lapsena ja nuorempana mä loin näitä kirjoja. Guinnessin ennätysten kirjoja. Ja mä ajattelin, että ostetaan 2024 versio, se maksoi 17€. Aika halpa näin paksusta kirjasta. Ei siinä mitään. Ja oon mä tätä silleen vähän lueskellut, mutta en tiedä minkä takia. Tää ei ehkä nykyään anna semmoista tietynlaista dopamiinia mun aivoihin, mitä se nuorempana antoi. Että täällä on just jotain, että suurin poikkeuksellinen Hapanjärvi, silleen okei, joo. Mut sit jotenkin ei tää vaan anna semmoista samanlaista dopamiinia enää nykyään. Ja silleen, mut ainakin tässä on ihan hieno kuvanto. Kaiken näköistä kriipiä, kamaa. Ja just tämmösiä juttuja just, että minkä kokoisia vaikka jotkut asiat on, niin ihan hienoja kuvituksia ja siinä on suuri lehmä ja kaikkea tollasta. Et ihan hienoa kuvituskuvaa, mutta ei nää vaan oikein anna enää semmoista dopamiinia kuin nuorempana. Mikä siinä aina on, että mitä vanhemmaksi tulee, niin sitä vähemmän tulee dopamiinia aivoihin, niin sanotusti. Mutta no, en mä näitä varmaan tuu enää joka vuosi ostamaan, enkä mä nyt oo tyyliin 10 vuoteen ostanut enää näitä. Mut joskus mä ostin näitä niinku joka vuosi ja sain vielä kirpputoreilta niitä vanhempia versioita 2002, 2005, kaiken näköisiä. Ja mun vanhin taisi olla 96 vuodelta Guinnessin ennätysten kirja. Mutta loppupeleissä siinä rupeaa vähän toistamaan itteänsä. Mutta tää grafiikka ei oo niin ainutlaatuinen. Tää on vähän niinku tämmönen sekava. Keksitään nyt kaikkea krääsää tähän kulmaan, koska tässä on kuvia niistä niin sanotusta vanhoista kirjoista. Ne oli paljon hienompia, jos voitte ymmärtää. Mutta en mä kadu tämän kirjan ostoa, mutta no, tää on vähän niinku kallis paperipaino. Mutta ehkä mun pitäisi erakoitua johonkin mökkiin ja lukea sitten tämmösiä, koska ehkä se on vaan tää nykyaika semmoista, että nykyään on niin paljon katsottavaa että, ja luettavaa, että ei niinku kelpaa enää tämmönen niin sanottu yksinkertainen lukeminen. Et ehkä sitä on vaan liian paljon kaikkea hienoa nykymaailmassa, niin sit tämmönen tuntuu tylsältä. Mut mä halusin kuitenkin puhua tästä, että nää on silleen ihan siistejä juttuja. Mulle ei kyllä tuu mieleen mitään suorikkia ennätystä, mut tulee tietysti mieleen se mies, mikä söi lentokoneen ja se mies, mikä söi lasia ja mitä kaikkea tämmöstä muutakin, niin kaikennäköisiä ihmeukkeleita ollut ja sitten ne, kenellä on ne helvetin pitkät kynnet ja hiukset ja mitä lie, tai se, kenellä tulee silmät ulos päästä. Ja tämmönen Guinnessin ennätysten kirjan tapainen kirja on ollut Ripley's Believe or Not, mikä on ehkä mielenkiintoisempi versio näistä ennätyksistä. Ripley's Believe it or Not on vain kokoelma erittäin outoja asioita, mutta sitten taas Guinnessissakin on tavallaan hyvin tavallisia ennätyksiä myös tietyllä tavalla, mitkä ei päätä hetkauta tavalliselle ihmiselle niin hirveästi. Esimerkiksi monet urheilusuoritukset sun muut temput, mitä tännekin kirjaan on pistetty. Mutta ei kai siinä. Jos tämmöisen haluatte edullisesti, niin se on Prismassa kaikista edullisi. Ja silleen, niin sieltä semmonen vinkki voin antaa ilmaiseksi, jos te haluatte tämmöisen ostaa, mutta tämä ei minulle tarjonnut sitä hyvää dopamiinia. Mutta se on tämmöinen vanhenemisen merkki varmaan monella tavalla, että moni juttu ei kiinnosta enää samalla tavalla. Mutta se ei kiinnosta enää samalla tavalla, koska en ole kakana. Mutta lopetetaan siihen. Hei hei.